Mä olin oikein tonneista aksoon. Noin. Ja sit sinne voi asettaa sen noin. Ja sit sä voit käyttää sun taikasauvaa. Odotas hetki. Otetaan sellainen kuva, että taikasauva näkyy. Se kynäkin näkyy nyt. Niinkin näkyy. Otetaan vielä alle. Sä voisit laittaa nyt kiinni, että miten nalle peittyy taikaliinan alle. Pelottaako? Ja sitten sanoa taikasanan ja taikoa sillä taikasauvalla siitä päältä. Niin kokeillaan, että Akrabadabra on perinteinen tai voi keksiä oman. Sulla oli kyllä se hyvä saksitaikasanakin aiemmin. Se voi liittyä siihen, miksikä haluaa sen muuttaa. Nythän nalle on tarkoitus muuttaa kynäksi, niin mikä olisi kynätaikasana? Akrabadabra. Tadaa! Ja nyt sä voit kurkata, miksikä sä sait tajottua. Ei, jäljellä on vain kynä. Kiitos. Nyt nauhoittaa. Örripöri voi laittaa sinne taikaliinan alle. Näytä vielä, minkä näköinen örripöri on. Näytä sille, että kamera näkee, että minkälainen. Se voi vaikka ihan näyttää. Joo, örripöri on laitettu taikaliinan alle. Noin. Koska muuten jos siinä olisi pantukin suoraan se, niin se pitää näyttää. Muuten hänellä... Akrabadabra. Ja nyt sä voit avata, miksikä sä olet muuttanut sun avustajan. Oi, siellä näkyy jotain todella pientä. Katsotaan vähän lähemmäksi. Avustaja ei näy, mutta avustajan tilalla on... Mikä se on? Piirretty avustaja. Hän muuttui piirrokseksi, kuvaksi entisestä itsestään. Sitten sä voit laittaa sen sun avustajan sinne. Näytä, että avustajan kamera näkee. Pikkanen menee sinne. Noin. Sitten sä voit ottaa taikasauvan. Akrabadabra. Sä voit katsoa. Vain timantti on jäljellä. Mä pidän tätä kristallia sen aikaa. Kummin päin se liina toimii parhaiten. Laitan tähän kristalliin. Ja näin, luppa menee sinne. Tai just Luppana. sama kokoinen melkein, niin se on helppo. Akrabadabra. Näytä. Filma. Ja tänne pikkuinen laihasäärinen otus. Ei tiedä mitä on joutumassa kokemaan. Filma on ihan hirveän hyvä piirtää. Akrabadabra. Upea malja. Mutta mihin otus on kadonnut? Olkaa hyvä, Meeri Taikurin. Noin, otus on siellä. Ja Akrabadabra. Ota käsi pois kuvasta. Nyt voit näyttää, miksikä olet taikonut. Miten on käynyt Pakulle? Pakolle. Hänelle, joka muistetaan Pakovellaksi. Miksi? Vahingossa. Meeri, tehdään se silleen, siihen tulee reitti sinne kylään. Ja seuratkaa Iidakin täällä taikoja, eli kuka sinne menikään? Ressu. Miksikä Ressu muuttuu? Akrabadabra. Ole hyvä. Ressu on muuttunut energiapatukaksi. Oh no. Onks toi Erika? Olisin ottanut puhelin. Mun sormi. Akrabadabra.
Miksikä hän on muuttunut? Pensseliksi. Nyt voi maalata. Alle karhuavustaja. Noin. Akrabadabra! Katso, onko meillä enää karhuavustaja? Siellä ei ole ketään. Hän on vaan kadonnut. Missä karhuavustaja on? Sormeenko sattuu? Kuuma limasittaa sen. Oi, ei niin voi käydä, se on niin vaarallista se kuuma. Eikö sä sun kuulemma? Niin Vilma asettaa. Alari oli taikannut. Hei! Alari oli taikannut. Oot sä taikannut? No niin, ja akrabadabra. Ja miksi karotta on muuttunut? Oho, muna. Mä syön täällä. Kisun päälle sitten taikaliina. Saiko näin päin? Mun mielestä näytäs. Tämä on näin päin. Tämä on tummempi puoli. Pistetään noin. Heiti pois. Sitten ota taikasauva. Akrabadabra. Voit nostaa taikasauvan ylös asti. Nyt voit avata, miksikä se on muuttunut. Oh!